Nykynivaria. Pöydän 9 Hulk vastaan LPTM. Pöytä 9 tuolla nurkassa ja pöytä 12 on tällä tavalla. Ja pöydällä 10, Tuka 2, MPF 2. Ja pöydillä 11 ja 12, Kups 2, Maraton. Pöydillä 5 ja 6, Vega vastaa PT75, ensimmäinen ottelu, karjalainen Palahti, Jussi Tuomola. Thank you.
aloitetaan meillä viimeinen 12 kierroksen ottelu, OPT 86, TIP 70. Pöydillä 7 ja 8, ensimmäiset ottelut, Brill, Kang, Perkkiö, Tamminen. Alexi, sen tie vaan.